sitä vahvempi. Mä aion antaa se kuolla. En enää anna sille tilaa hengittää. Mä en oo sille velkaa yhtään enempää. Mä rakennan kotini yksin, mä parannan minäni yksin ja pakotan pitämään itseäni. Mä en nukkunut melkein ollenkaan, kun mä vaan ajattelen äitiä koko ajan. No voi sua. Kyllä se ihan tokenee tosta. Sano mun sanani. Onko sulla tänään pianotunti? Joo, ja mä menen varmaan sen jälkeen katsoa äitiä sairaalaan. Mäkin menen, jos millään ehdin. Tänään nimittäin Dana tulee meille. Tiedätkö, tuleeko TV:stä tänään mitään? No, Euroviisujen eka semifinaali, mutta en mä muuta tiedä. No mä veikkaan, että mä en kerkeä katsoa sen kokonaan, mutta mä toivoisin, että mä kerkeisin. Työkaveri on antanut hauskan haastattelun täällä, en usko, että sua kiinnostaa. No ei oo. Voisiko noi lapset lopettaa tuolla pihalla meluumisen? Ihan sika aamuvirkkui, siis täällä ei saa mitään aamurauhaa. Hei, onks toi Mirjamiston juttu? Divashanin johtaja Richard Pierren vaimo on myrkytetty heidän läheisessä ravintolassaan. Poliisi tutkii asiaa. Ootko ne mennyt sepittää niille jotain tämmöstä? En. Mistä ne olisit saanut tietää? Oot sä ajatellut haastaa sen ravintolan oikeuteen? En mä oo miettinyt niin pitkään. Tiedätkö sä, onko tässä lähellä myytävissä jotain kivaa asuntoa? Yksi työkaveri kyseli. Ja en mä tiedä, se yksi tosi kalliin näköinen talo on kai kaupannut. Okke. Hei, se ravintola kai myydään, missä äiti myrkytettiin. Ne myy myös tavaroita. Siellä on ihana pöytä, mä haluaisin ostaa se. Kerkeisikö sinne käydä tänään? Kauheasti hammia kyllä. Joo. Haluatko vielä jotain? En. Mun pitää nyt ihan kohta lähteä sitä Danaa hakemaan. Mä ilmaan, jos mä kuulen äitistä jotain. Joo. Moikka. Joo, hei, tässä on Richard Pierre. Joo, kyllä olen Divashanin johtaja. Mä olisin kiinnostunut siitä teidän asunnosta. Joo. Siis mä voisin muuttaa tosiaan niinku vaikka lähipäivinäkin sinne. No, hinnasta me varmaan päästään yhteisymmärrykseen. No joo, mä voisin tulla käymäänkin siellä itse asiassa kohtapuoliin. Moi! Mitä mä oon tekemässä? Ai Ariel Huora! Mitäs vittua sä koulussa teet? Voin mä toki poiskin lähteä. Ariel, sun pitäis olla jo koulussa! Ai, mulla on liikkatunti, mä vaan ootan nyt mun kaveria. Ketä kaveria? Sä et tunne sitä, mutta se on yksi semmonen. Onko se hyvä koulussa? Onko se poika vai tyttö? Tyttö, yksi Mia, se on ihan normaali koulussa. Mut mäkin otan itse asiassa Rafaelia, me pelataan yhdessä tennistä. Säkin voit jäädä ottaa munkaan. Se varmaan itse asiassa laittuu just viestiin, ei se pääsekään niin. Mä taidan jo lähteä, ettei ne vaivaa. Hauskaa liikuntatuntia. Joo, moikka. Nähdään. Rafael! Mitä vittua toi äskeinen oli? Mikäs? Kuule, mäkin voin sanoa, että mä en tommosen pihtarinkaan halua olla missään tekemisissä. Mä en nyt ymmärrä. Pää kiinni, muija! Hei Riku, oota, mä haluun puhua sulle. Turpa kiinni, huora! No niin, Dana, täällä se toisena. Tässä on nyt tää tarkoittaa. Ihanaa. Mä en muistanutkaan, että se on näin pieni kokoinen. Söpö. Niin on. Apua. Mitä sä katot, Ariel? Euroviisuja. Mikäs kappale suomea nyt on? Joku ruotsinkielinen, en mä nyt muista sitä tarkemmin. Mä otan vähän viiniä, kun mäkin voisin katsoa näitä. Joo.
Ai että siellä lentokentällä oli ruuhkaa. Mä ihmettelinkin mikä teillä kesti. Dana piti tarkastaa tosi tarkkaan siellä. No, ihmekö se lennettiin Ranskasta. Mun mielestä nää on tosi hyviä nää kaksoset. Millaiskohan olisi, jos olisi kaksonen, että näyttäisi ihan samalta? Äitihän on ihan kaksoisissa, se Sirpa. Niin mä en oo ikinä nähnyt edes sitä. Niin, se on kyllä joskus lähettänyt postikortteja, mutta se oli vähän semmoinen maailmalla reissaaja. Jaa. Se äsken oli hyvä, voiko se pääse finaaliin? Se olisi kyllä kiva, joo. On nääkin ihan hauskoja. Nää tosin oli jo viime vuonna, et ehkä näis voinut vähän aikaa odottaa. Dana ei ota tyynyä. Dana! Alas. Sijoittaa. Minne on huomenna tytön Ricard Pierre. Veronika, moi! Mitä kuuluu? Ei olekaan puhuttu, no ei sit Benjaminin syntymän jälkeen. Joo, mä tiedän, mun olisi mennyt käydä siellä paljon useammin. Joo. Mitä Charlottelle kuuluu? Jääluokalle. Toistamme ja Arielin kanssa. Ariel on niin tunnollinen oppilas, että... Oota muuten. Toi Dana pyörii tossa näköisenä, että sillä olisi nälkä. Ariel, onks Dana ruokittu? Joo. Joo, näköjään. Mä itse asiassa muutan tässä kohta Arielin kanssa, nimittäin mä jätän ton ämmän. Ja se oli mennyt yrittää tappaa itteensä. Semmosessa, siinä meidän lähellä olevassa ravintolassa. Joo. Vaikka, hei mä voin tulla tässä lähiaikoina käymään, vaikka viikon päästä. Joo moi. Mitäs showta sä pidät, Dana? Dana, kuuntele. Miltä tää kuulostaa? Mirjami. Olen pahoillani, jos tämä loukkaa, mutta itsemurhaa en vain voi hyväksyä. Olit itsekäs ja nyt on minun vuoroni. Minä jätän sinut. Muutan pois. Jää hyvästi, Ricard. Mitä sä teet? Ariel, istu alas. Sä tiedät, että meillä olisi vaikeeta. Joo. Ja että äiti yritti tappaa itteensä. Mut eikö se on yritetty myrkyttää tai jotain? Ei. Selkeä itsemurhaan tommonen oli. Tai siis yritys. Joo. Mä oon pakannut sunkin tavarat jo. Me lähdetään puolen tunnin päästä. Haluaisitko sä auttaa mua nopeasti pakkaan näitä mun ja sun ja osan yhteisiä tavaroita? Mä jätin äitille kyllä kirjeen. Kuinka kauas me muutetaan? Vaan lähikaupunkiin. Joo. Tämäkin viedään ihan saman aikaan autolla. Lähdetään ihan nyt. Joo. Positiivinen. Ariel, Niin. tää on se pöytä sieltä ravintolasta. Joo, mä vähän katoinkin. Kai sä ymmärrät, miksi äiti ja mä erottiin. No, joo. Mikä toi on, Ariel? Se... Näytä se! Näytä! Tämähän on raskaustesti. Joo. Ariel, onko se raskaana?